Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Herra olkoon teidän kanssanne. Kiirastorstai muodostaa pääsiäisjakson käännekohdan. Tuhka keskiviikkona alkanut katumusaika päättyy kiirastorstain ehtoollis Jumalan palvelukseen. Kuten leipäsunnuntai oli keidas paastonajan sunnuntaiden joukossa, samoin poikkeaa kiirastorstai luonteeltaan hiljaisen viikon muista päivistä. Raamatullisena pääaiheena on ehtoollisen asettaminen. Lisäksi kiirastorstaina on vanhastaan muisteltu Jeesusta, joka pesee opetuslasten jalkaa. Kiirastorstain aihe on kertomus Jeesuksesta ja hänen opetuslastensa viimeisistä yhteisestä ateriasta ja pyhän ehtoollisen asettamisesta. Raamatun tekstit avaavat erilaisia näkökulmia alttarin sakramentin sisältöön. Uuden liiton ateria, Jeesuksen uhrikuoleman muisto ja syntien anteeksi antaminen. Kiitos ja ilo, taivaallinen juhla ja sen odotus ja murretun leivän luoma yhdys. Seuraavaksi luen Johanneksen evankeliumista luvusta 6 ja vielä jakeesta 33. Jumalan leipä on se, joka tulee taivaasta ja antaa maailmalle elämää. Seuraavaksi luen Psalmeista 111, jakeen 1, 2 ja 5. Suuret ovat Herran teot, joka niitä rakastaa, tutkii niitä. Mahtavat ja ihmeelliset ovat hänen työnsä. Iäti pysyy hänen vanhurskas valtansa. Iäti muistettavia ovat ihmeet, jotka hän on tehnyt. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän ravitsee ne, jotka häntä pelkäävät. Hän muistaa liittonsa ikuisesti. Seuraavaksi tunnustamme syntimme yhteen ääneen ja luemme yhteisesti synnin tunnustuksen 708 yhteen ääneen. Herra, meidän Jumalamme, kaiken hyvyyden ja armon lähde, sinun edessäsi tunnustamme kaiken sen väärän, mitä olemme tehneet. Epäoikeudenmukaisuuden, jossa olemme olleet mukana, ja kaiken sen, millä olemme halventaneet armosi ja totuutesi. Käännä mielemme ottamaan vastaan rakkaus, jota osoitit meille vapahtajamme sovitustyössä, ja puhdista meidät armollasi, Jeesuksen Kristuksen, Herramme kautta. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minä. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Aamen. Seuraavaksi luen kiitosrukouksen
715, jonka voitte liittyä mukaan sanomalla sen myös ääneen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että annat syntimme anteeksi. Jeesuksen tähden, auta meitä elämään armosi varassa. Aamen. Rukoilkaamme. Herra Jeesus Kristus, sinä ehtoollisessa läsnä oleva vapahtajamme, saamme julistaa sinun kuolemaasi siihen asti, kun tulet takaisin kunniassa. Anna meidän ehtoollisen salaisuudessa löytää elämä. Suo, että tuntisimme pelastustyösi voiman ja kokisimme yhteyttä sinuun ja toisiimme. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Seuraavaksi kuulemme lukukappaleen. Vanhan testamentin lukukappale on toisesta Mooseksen kirjasta 24. jae. Mooses rakensi vuoren juurelle alttarin ja pystytti sen luo 12 kivipatsasta.
Israelin 12 heimon mukaan. Hän lähetti israelilaisia nuorukaisia uhraamaan polttouhreja ja teurastamaan sonneja yhteysuhriksi Herralle. Puolet niiden vedestä Mooses pani uhrimaljoihin ja puolet hän vihmoi alttarille. Sitten hän otti liiton kirjan ja luki sen kansan kuullen, ja kansa sanoi: me teemme kuuliaisesti kaiken, mitä Herra on käskenyt. Mooses otti veden, vihmoi sillä kansaa ja sanoi: tämä on sen liiton veri, jonka Herra nyt tekee teidän kanssanne näillä ehdoilla. Mooses ja Aaron, Neeva, Abihu sekä 70 Israelin vanhinta lähtivät vuorelle. He näkivät Israelin Jumalan, ja se, millä hän seisoi, se oli kuin safiirikiveä, kirkas kuin taivas itse. Näitä Israelin valittuja vastaan hän ei nostanut kättään. He saivat katsella Jumalaa ja he söivät uhriaterian. Uuden testamentin lukukappale on ensimmäisestä korintolaiskirjeestä 11. luku, jakeet 23-29. Olen saanut Herralta tiedoksi tämän, minkä olen myös opettanut teille. Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi: tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi: tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te siis julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Niinpä se, joka arvottomalla tavalla syö tätä leipää ja juo Herran maljasta, tekee syntiä Herran ruumista ja verta vastaan. Jokaisen on tutkittava itseään ennen kuin syö tätä leipää ja juo tästä maljasta. Se, joka syö ja juo ajattelematta, että kysymys on Kristuksen ruumiista, syö ja juo itselleen tuomion. Nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia. Evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 13. Pääsiäisjuhla oli jo tulossa, ja Jeesus tiesi, että oli
isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa. Ja hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo vannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan, sydämeen ajatuksen, että tämä vapauttaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että Isä oli antanut kaiken hänen valtaansa, ja että hän oli tullut Jumalan puolesta, ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittaansa ja kiettoi vyötäisilleen pellava viinaa. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla viinalla. Kun Jeesus tuli Simon Pietarin kohdalle, tämä sanoi: Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi: tätä minkä nyt teen, sinä et vielä käsitä. Mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle: sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi: jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Silloin Simon Pietari sanoi: Herra, älä pese vain jalkojani, pese myös kädet ja päät. Tähän Jeesus vastasi: se, joka on kylpenyt, ei tarvitse pesua, hän on jo puhdas. Ja te olette puhtaita, ette kuitenkaan kaikki. Jeesus tiesi, kuka hänet tavoittaisi. Ja kuitenkaan kaikki. Jeesus tiesi, ja siksi sanoi, etteivät he kaikki olleet puhtaita. Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja astui taas aterialle. Hän sanoi opetuslapsille: ymmärrättekö te, mitä tein teille? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein teette, sehän minä olen. Jos nyt minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkaanne, tulee myös teidän pestä toistenne jalkaa. Minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Tämä on pyhä evankeliumi. Tänään vietetään kiirastorstai. Kiirastorstai muodostaa Pariisiasjakson käännekohdan. Tuhka keskiviikkona alkanut katumusaika tulee nyt tänään kiirastorstaina päätökseen. Täällä ehtoollis-jumalanpalveluksessa Elimisessä. Katolisessa maailmassa kiirastorstai on ollut ripittäytymispäivä. Tämän päivän nimi kiirastorstai siis tarkoittaa ripittäytymispäivä. Kiira sana tulee suomen ruotsista skola-sanasta, joka tarkoittaa puhdistaa tai viedä aikaisemmin. Se on tarkoittanut pahaa, joka on karkotettu pihapiiristä. Englanninkielen sana Maundy Thursday viittaa evankeliumiin Jeesuksen jalkojen pesuun.
Tämä on englanninkielisissä tarkoittanut muistuttaa meitä Jeesuksen käskystä, että kristittyjen tulee palvella ja rakastaa toisiaan. Kirjastorstain raamatullisena aiheena on ehtoollisen asettaminen. Lisäksi kirjastorstaina on vanhastaan muisteltu Jeesusta ja Jeesuksen palveluksia opetuslapsiaan kohtaan. Kuten evankeliumista kuulimme, tämän päivän evankeliumin aiheena on kertomus Jeesuksen ja hänen opetuslapsensa yhteisestä vietetystä ajasta. Tämän vuoden kirkkovuodessa siihen liittyy Jeesuksen tekemä jalkojen pesu. Toisissa kirkkovuoden ajankohdissa puhutaan Jeesuksen viimeisestä ateriasta opetuslasten kanssa. Pyhän ehtoollisen asettamisesta eri raamatun teksteissä avaavat erilaisia näkökulmia alttarin pyhän toimituksen sisältöön. Se on esimerkiksi Uuden liiton ateria, Jeesuksen uhrikuoleman muisto, syntien anteeksi antaminen, kiitosta ja iloa, taivaallinen turva-odotus ja murretut leivän luoma yhteys. Evankeliumissa Jeesus osoitti kiintymystä läheisilleen ja palveli heille. Heti jalkojen pesun jälkeen Jeesus asetti aterialle opetuslastensa kanssa. Ja silloin Jeesus jakoi leivän ja viinin opetuslapsille. Näillä kahdella asialla, jalkojen pesulla ja leivän ja viinin asetuksella, Jeesus osoitti täydellistä rakkautta ja huolenpitoa sekä kiitystä seuraajille, eli opetuslapsille. Aterialla Jeesus otti viinimaljan, siunasi ja sanoi: tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te siitä juotte. Tehkää se minun muistokseni. Tätä samaa Jeesuksen asettamaa ehtoollista mekin olemme tänään kokoontuneet pian viettämään. Niiden ohjeiden mukaan, jotka olemme saaneet Jeesukselta, jota me myös muistamme ehtoollisella, koska onhan hän läsnä meidän kanssa ehtoollisella. Ehtoollinen on Jeesuksen muistotilaisuus. Ehtoollinen on sakramentti, eli pyhä toimitus. Jeesus oli poikkeuksellinen ihminen, Jumalan poika, että Jeesuksen viimeistä ateriaa, eli muistotilaisuutta, vietetään yhä uudestaan ja uudestaan eri paikoissa. Tänä kirjastorstaina kokoontuvat kristityt ehtoolliselle kaikkialla maailmassa. Jeesus on elävä keskellä. Evankeliumissa Jeesus käy viimeiselle aterialle opetuslastensa kanssa. Jeesus tiesi, että aivan pian alkaisi hänen kärsimyksensä ja hänen aikansa täällä maan päällä oli käytössä vähin. Tiimalasin hiekka alkoi olla valutus loppuun. Ja lopussa Jeesus tiesi senkin, että Juudas pettäisi hänet.
ja että opetuslapset pakenisivat kuoleman pelossa lopulta paikkaa. Ennen Jeesuksen syntymää Jumalan poikana Jeesus lähetettiin vihjaamisen kautta syntymään meidän Mariasta maailmaan. Ja Jeesus syntyi ihmiseksi. Jeesus eli ihmisenä. Jeesus suostui kärsimykseen ja kuolemaan tunnustaakseen meitä vapaaksi. Jeesus tuli palvelemaan ihmisiä, auttamaan ja kuuntelemaan ihmisiä. Jeesus teki monia voimatekoja ja ihmeitä elämänsä aikana. Lopuksi ylösnousemuksensa jälkeen Jeesus todisti, ettei elämä pääty kuolemaan, vaan että sielu on ikuinen. Tämän päivän ehtoollispöydässä Jeesus vakuuttaa sinulle: minun ruumiini sinun puolesta annettu, minun vereni sinun puolestasi vuodelta. Tänään sinä saat ottaa vastaan tämän Jeesuksen sanan. Ja ihmettele niitä opetuslasten tavoin. Tai samalla tavoin kuin ensimmäisen kerran löysit uskon. Kiitä ehtoollisella mielessäni siitä, että Jeesus Kristus on kuollut sinunkin puolesta. Että sinulla olisi iankaikkinen elämä. Lopuksi luen rukouksen, johon voitte liittyä laittamamme kätenne ristiin. Herra Jeesus, elämän leipä, sinä annat itsesi meille pyhässä ehtoollisessa. Me kiitämme sinua tästä lahjasta. Hiljennä meidät edessäsi ottamaan vastaan ruumiisi ja veresi sakramentti. Ja muistuta kärsimyksestäsi ja voitosta. Tuo lunastustyösi kantaa joka päivä elämässämme. Kiitos olkoon sinulle, Jeesus Kristus, Jumalan ainoa poika, aina ja ikuisesti. Nouskaamme tunnustamaan yhteisen kristillinen uskomme, apostolisen uskon mukaan yhteen ääneen. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaisen, taivaan ja maan luojan, ja Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoan poikaa, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas kuolemaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltian oikealta puolella, ja sieltä tulevat tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
Rukoilkaa. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitämme sinua sanasta, jossa saamme kuulla äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa, ja anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Siunaa hiippakuntamme piispaa ja seurakuntamme työntekijöitä, vapaaehtoisia ja kaikkia seurakuntalaisia ja kristittyjä ympäri maailmaa. Auta meitä kaikkia olemaan uskossa raittiita ja innokkaita ja elämään sanasi mukaan. Me rukoilemme kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyön puolesta. Rohkaise ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden ympäri maailmaa. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi Jeesuksen Kristuksen paluuta. Me kiitämme sinua isänmaasta, Pyhä Jumala. Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistäisivät oikeudenmukaisuutta kaikkialla maailmassa. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikommassa asemassa. Siunaa niitä, jotka rakentavat tätä maata perustamalla ja hoitamalla yrityksiä ja järjestämällä monille ihmisille työpaikkoja. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Poista meistä keskinäinen kateus ja opeta meitä suhtautumaan toisiimme kunnioittavasti. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, ettemme ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä. Taivuta meidät katumukseen ja kääntymykseen, kun etäännymme sinusta ja alamme suosia syntiä elämässämme. Siunaa kotejamme, perhettämme, läheisiämme ja kaikkia tuttaviamme. Anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloa. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvua, sinä Pyhä Jumala. Auta meitä kaikkia pysymään seurakuntayhteydessä ja seuraamaan uskollisesti Herraamme. Taivaallinen Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan myös toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys, sekä niitä, joiden läheinen on menehtynyt. Tue ja lohduta lähimmäisiämme, joiden puolesta on pyydetty esirukousta. Ja tätä esirukousta me rukoilemme nyt jokainen hiljaa itseksemme omassa mielessämme. Kuule myös hiljaiset meidän omat rukouksemme, sinä Pyhä Jumala. Nyt me pidämme 20 sekunnin hiljaisen hetken omille ja toisten puolesta rukoiluille.
taivaallinen Isämme. Me kiitämme sinua ja ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Seuraavan virren aikana keräämme kolehtia, ja kolehti kohden menee oman seurakunnan diakoniatyölle. Antajien, sen työntekijöiden hyväksi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Herra olkoon teidän kanssa. Ylentäkää sydämettä. Kiittäkää Herraa Jumalaa. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina
Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Sinä et ole jättänyt meitä synnin ja kuoleman valtaan, vaan olet antanut poikasi kuolla meidän tähden, että me kuolisimme pois synnistä ja eläisimme sinulle. Me kiitämme sinua tästä taivaan ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Me ylistämme sinua, Jumala, pyhyyden lähde. Sinun armosi on loputon ja valtakuntasi ikuinen. Sinä olet antanut elämän koko luomakunnalle. Taivas ja maa on täynnä kirkkautta. Sinä olet ihmisen omaksi kuvaksi. Abrahamille antamasi siunauksen. Sinä lupasit kaikille kansalle. Sinä johdatit valitun kansasi orjuudesta vapauteen. Profeettojen kautta annoit uuden liiton lupauksen. Ja kun aika oli täyttynyt, sinä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen. Hän julisti valtakuntaasi ja oli sinulle kuuliainen. Kaikessa, aina kuolemaan asti. Herramme Jeesus Kristus, sinä pyörä, jona hänet tavoitettiin, otti leipän, mursi ja siunasi ja antoi sen opetuslapsille, sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolesta. Tehkää se minun muistoksi. Samoin hän otti maljan, kiitti ja siunasi ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka muodatetaan teidän puolestanne, syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistoksi. Laupias Isä, me muistamme Herramme Jeesusta, joka uhrattiin meidän puolestamme. Me uskomme täällä yhdessä tänään, että hän on noussut kuolleista ja tulee kerran kirkkaudessa. Häneen luottaen me odotamme pääsyä taivaan suureen juhlaan. Lähetä Pyhä Henkesi, että ottaisimme uskossa vastaan Kristuksen ruumiin ja veren. Auta kansaasi valvomaan, rukoilemaan ja pysymään uskossa, toivossa ja rakkaudessa. Kunnes Jeesus Kristus, suuri esirukoilijamme, saapuu kunniasta. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Jumala.
Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoillaan vielä yhteisesti, niin kuin Jeesus on meitä opettanut, Israelin rukouksen sanoin yhteen ääneen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntsasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Älkää saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät koskaan. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien puhuttavat, minä annan teille lepoa. Ehtoolliselle saavuttaessa leivät ovat gluteettomia ja alkoholittoman viinikin saa pyytää.
Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri kätkeköön henkemme, sielumme ja ruumiimme ja koko olemuksemme iankaikkiseen elämään. Aamen. Juudas, joka kavasi Jeesuksen, poistui pimeään yöhön kesken ateria. Me sammutamme nyt Juudaksen kynttilän. Kynttilä symbolisoi opetuslapsia ja sammuttaa Juudaksen kynttilän. Rukoilemme. Kiitämme sinua, Kristus, ehtaallisen lahjasta. Sinä tulit vastaukseksi rukoukseen, leivästä nälkään. Auta meitä olemaan sinun vastauksesi niille, joilta puuttuu se, mitä meillä on yllin kyllin. Auta meitä kuulemaan huutoa, jonka sinä kuulet. Ymmärtämään hätää, jonka sinä ymmärrät. Palvelemaan ihmiskuntaa, jota sinä palvelet. Ylistys sinulle iankaikkisesti. Aamen. Kun Jeesus oli vangittu, kaikki opetuslapset pakenivat ja jättivät hänet yksin. Me sammutamme myös muiden opetuslasten kynttilät.
Jakobeessa 22. Jumala, miksi olet minut hylännyt? Laulunjohtajalle, niin kuin Paulus on peura, Daavidin psalmi. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Minä huudan sinua avuksi, mutta sinä olet kaukana. Jumalani, minä kutsun sinua päivisin, mutta sinä et vastaa. Yöt kaikki huudan, saamatta rauhaa. Sinä olet pyhä, sinä olet kuningas. Sinulle soivat Israelin ylistysvirret. Sinun ovat turvanneet isämme ennen sinua. He turvasivat ja pääsivät sinua. Sinua he huusivat ja saivat. Sinuun he luottivat, eivätkä pettyneet. Mutta minä olen maanmaata, en enää ihminen. Olen kanssani hylkään ihmisten kirjoa. Kaikki ilkkuvat, kun minut näkevät. Puhdista päätään ja imaavas minua. Hän on turvannut Herran, auttanut Herran häntä. Herra on hänen mieltä. Pelastakoon siis hänet. Herra, sinä minut päästit äitini kohdusta ja annoit minulle turvan äitini rinnalla. Syntymästäni saakka olen ollut sinun naapasi. Sinä olet tullut, Jumalani, ensihetkestä alkaen. Älä ole kaukana nyt, kun hätä on lähellä, eikä kukaan minua auttaa. Sonnien laumat piirittävät minua. Villit, Basanin hädät, minut vaartaa. Kun raatelevat pedot, ne uhkaavat minua. Kuin karjuvat leijona, kita-ammo. Voimani valuu maahan kuin vesi. Luuni kirkoavat toisistaan. Sydämeni on kuin pehmeää maa. Se sulaa rinnassani. Kurkkuni on kuiva kuin ruukun siru. Kieleni on tarttunut kitarakieli. Maan touhun sinä suistat minut kuolemaan. Koirien lauma saattaa minut. Minut ympäröi vihamiesten piiri. Käteni ja jalkani ovat runteet. Ruumiini luut näkyvät kaikki. Ilkkuen he katsovat minua. Jakavat vaatteeni keskenään ja heittävät puhustani arvoon. Herra, älä ole niin kaukana. Anna minulle voimaa, rientä kautta. Pelasta minut miekalta. Pelasta henkeni koirille. Pelasta minut leijonien kivältä. Pelasta villihäkkien sarvista. Silloin minä ylistän nimeäsi heille. Ylistän sinua seurakunnan keskellä. Ylistäkää Jumalaa, te Herran palvelijat. Jaakobin suku, kunnioita häntä. Palveleva pavisten Israelin kanssa. Ei hän halveksinut heikkoa, eikä karttanut kurjaa, eikä kääntänyt pois kasvoja, vaan kuuli, kun huusin. Sinua minä ylistän seurakunnan keskellä. Sinun palvelijoittesi edessä lunastan lupauksen. Köyhät syököön ja tulkoon kylmäisiksi. Herraa
etsivät, ylistäkööt häntä. Olkoon teillä voimaa ja rohkeutta iällä. Muistakoot maan kansat tämän teon ja kääntykööt hänen puoleensa. Kumartakoot häntä myös vieraat heitä, sillä Herran on kuningas. Hänen valtakuntansa alla ovat kaikki kansat. Vain häntä kumartakoon maan mahtaa. Hänen eteensä langetkoot kaikki, jotka maan omut vaikuttaa. He eivät voi elossa pysyä, mutta ne, jotka heidän jälkeensä tulevat, saavat palvella Herraa. He kertovat hänestä lapsilleen ja vastedes syntyvälle kansalle. He julistavat Herran hyvyyttä, sillä hän on tämän tehnyt.